Terve kaikille! Mä oon Tuukka Hakanen QST Solution Oystä. Ja tämä tässä on vastavalmistunut Mercedes Sprinter QST Vans matkailuauto. Mennään katsoa vähän lähemmin, miltä se näyttää. No niin, tää on meidän asiakkaan meille toimittama alusta. Ja me ollaan asiakkaan erityistoivomuksia yritetty toteuttaa. Tässä on perusalustana meidän 6 metrin alusta 2+2 NT, eli kaksi erillisistuinta edessä ja kaksi erillisistuinta takana. Meidän kehittämä moduulirakenteeseen perustuva sisustaratkaisu mahdollistaa monenlaisten erilaisten sisätilaleijauttien järjestelyjen käytön. Tässä autossa asiakkaalle oli tärkeää, että hän saa 2,5 metriä pitkiä metrin korkeita laatikkoja kyytiin, metrin levyisiä metrin korkeita kyytiin, takaa trukilla nostettuna, joka tarkoitti sitä, että me tuotiin jatko-ohjelman väliseinä niin eteen kuin se vaan mahdollistaa lain puitteissa. Eli tässä pitää olla käytävä mittaa 130 senttiä, jotta tämän voi Suomen uuden matkailuautolainsäädännön mukaan rekisteröidä matkailuautoksi. Tähän valittiin Nectekin penkit, joita pystytään siirtämään pituussuunnassa, eli saadaan sitten vielä lisätilaa, jos tulee pidempää laatikkoa. Eli tänne mahtuu nyt 290 pitkä laatikko 6 metrin autoon. Alumiininen klaffipöytä. Ihan sen takia, että penkit on tuotu mahdollisimman eteen, niin järkevin paikka ottaa käyttöön, se on tästä ylhäältä edestä. Löytyy myös silloin, kun on isompi jatko-ohjaamotila, jätetty enemmän lattiatilaa tähän penkkien etupuolelle, niin pöytä, mikä nousee seinän puolelta. Mutta tämä pöytä, erittäin näppärä kitkasaranoilla, ei kolise eikä rämise ajossa. Helppo ottaa käyttöön, mukiteline ja sitten siitä löytyy iPad-teline. Siihen pystyy laittaa pädin pystyyn ja ei muuta kuin takapenkkiläiset katsoa videoita. Tässä meidän kalustemoduulissa löytyy kompressorijääkaappi. Me laitetaan vain ja ainoastaan vähän virtaakulutuksisia kompressorijääkaappeja, jotka oikeastikin voi käyttää käytössä. Ja tähän on valikoitu vetolaatikko. Se tulee aina tämän meidän poikittaisen moduulin mukana. Sen lisäksi tuossa vieressä on mikroaaltouuni, joka toimii 230 volttia. Ja tähän autoon on asennettu inverterijärjestelmä, jolla voidaan mikroa käyttää. Inverteri löytyy tuolta penkin takaa. Lisäakku on laitettu tuonne apukuskin komuuttiin. Siellä on myöskin sitten, koska tämä on Euro 6 auto, se vaatii silloin latausjännitteen nostimen, jotta se lataa sitä akkua ajossa ollessaan. Ja sen lisäksi tuolta löytyy fiksu maasähkökeskus, joka ymmärtää aina, että halutaanko 230 joko tehdä inverterillä tai sitten onko maasähköpistoke kiinni seinässä. Se on fiksu järjestelmä ja siinä ei käyttövirhemahdollisuutta jää silloin. Sitten tässä on eteenpäin taittuva sänky, koska taakse tulee isot varustehyllyt, se takatila on haluttu maksimoida. Eli sänky tulee alas, lähtee tuosta taittumaan ja sitten se taittuu sinne taaksepäin. Ja siitä vaan sitten patyjen levitys ja sänky on käyttövalmiina. 180 pitkä punkka, 120 leveä. Pystyy ihan nukkumaan molemmista päistä ajoissa. Kaksikin aikuista ihan mukavasti. Melkein helpoin tähän sänkyyn on nousta tuolta takakautta. Mutta myöskin tästä edestä pääsee kulkemaan ihan hyvin astumalla apukuskin tai kuskin penkille. Ja pois se menee näin. Se oli sänky päälle ja pois. Se oli siinä. Sitten löytyy vähän säilytystilaa vaikka takamatkustajan tyynyille. Voi laittaa siihen, niin se on helppo siitä ottaa sitten, kun ajellaan pidempään reissua. Säilytystila löytyy. Pieni säilytystila tästä ja toinen säilytystila täältä ylhäältä hattuhyllyltä. Ja sitten löytyy vaatekoukkuja, löytyy vähän niin kuin joka puolelta, koska tällaisia laitteita käytetään harrastekäytössä ja riisutaan ja laitetaan vaatteita, niin löytyy tämmöisiä laserkaiverettuja ja sitten löytyy tolpista ja muualta, eli niille löytyy omat paikat. Tässä kun on kahden istuttava takapenkki, niin tähän jää mukava tila tähän oven suuhun. Eli tässä pystyy laittaa sit varusteita päälle, jos ollaan vaikka harrastamassa tai muuten. Myös tähän, kun moduulin ottaa tämän
kuljetusmoduulin pois, tai niin kuin tähän tulee nyt sitten se verho, niin verho sivuun, niin tähän mahtuu 3-metrisen moottorikelkan takapää, jolloin tähän jopa 6-metrin autoon saadaan moottorikelkka takaperin kyytiin. Crossipyörät, enduropyörät, ne menee tuonne taakse ihan pituuden ansiosta ihan sellaisena. Mennään kurkkaa takakontista, miltä siellä näyttää. Tähän autoon asiakas on tilannut myöskin kemiallisen vessan. Kun me ei ihan tarkkaan vielä tiedetä, miten asiakas laittaa nämä takaosan hyllyt, niin vessa on tällä hetkellä asennettu tämmöiseen siirrettävään moduliin, mikä pystytään remmeillä laittaa kiinni useaseen eri paikkaan autossa. Eli sitä pystyy nyt käyttämään. Tässä kohtaa ei ole vielä puhkaistu koriin mitään reikää, mistä vessakasetin saa ulos. Ja voi olla, että ei tarvitsekaan. Senähän käytännössä. Eli näähän toimii näin helposti nämä matkailuauto kemialliset veskit. Eli autossa ovi kiinni, niin ei muuta kuin ovi auki ja kasetti vaihtoa. Ja nyt sitten kun tähän tulee hyllyjä, niin ei vielä tiedetä, että miten päin se asennetaan, niin sille on sitten useampi eri sijoituspaikka, miten se voi olla. Ja todennäköisin paikka tässä autossa, se tulee olemaan täällä näin. Eli tässä pystyy, tai mahdollisesti jos hyllyt tulee, niin pystytään siirtämään sitä vähän näin. Ja silloin se vessassa pystyy istumaan tässä moduulin alla. Tässä on hyvä tila. Ja mennään katsoa, miltä se näyttää tuolta toisesta suunnasta. Eli ajossa se on mukavasti jemmassa. Se ei näy laisinkaan tästä suunnasta. Mutta jos täytyy mennä vaikka vesisateella veskissä käymään työmaakokouksen aikana, niin tämä kangas väliseinä on liukukiskoilla. Ja se liukuu tuonne toiseen laitaan pois tieltä. Ja myöskin jos se vaihtaa sen kemiallisen vessan kasetin, niin se on täällä ja sen saa sitten tästä otettua pois. Mutta myöskin niin satesäällä ei tarvitse kiertää takaoveen vessaan, vaan kun ovi on kiinni, niin tästä mahtuu pujottautumaan. Vähän tiukka, mutta mahtuu pudottautumaan ja pääsee vessalle. No niin, tässä tämä auto pääpiirteittää. Varmasti jäi jotain pieniä asioita vielä esittelemättä. Mutta pääpointti on se, että me rakennetaan just sellainen auto, kun sä tarvitset. Se onnistuu meidän luomaan moduulirakenteeseen kustannustehokkaasti ja erittäin laadukkaasti. Mä ymmärrän, että se on iso luottamus meitä kohtaan, kun annetaan tämmöinen 60 000 euron alusta. Että pojat, mulla on tämmöiset tarpeet, rakentakaa tämmöinen auto. Mutta me luvataan olla se luottamuksen arvoisia. Ota reippaasti ja rohkeasti yhteyttä, niin katsotaan, miten me voidaan auttaa sun matkailuauto, ajoneuvo tai kevyt kuorma-auto rakennuksessa. Ollaan yhteyksissä. Moi!